puhumme edelleen rahasta, sillä mehän kaikki tiedämme, että pankista saa sitä enemmän korkoa, mitä pidemmäksi aikaa sinne rahansa tallettaa. Pitää vain muistaa, ettei rahaa todellakaan saa tililtä ennen kuin se talletusaika on kulunut umpeen. Mutta kyllä löytyy sittenkin keino. Esimerkiksi tässä lehdessä suoraan housumainoksen alla mainostetaan otsikolla käteistä rahaa. Siinä sanotaan, että kätevä tapa realisoida määräaikaistalletukset käteiseksi on myydä ne Suomen talletuspörssin välityksellä. Saat rahat käteen lähes samana päivänä, mutta et saa tietysti koko summaa, sillä pitäähän sen ostajan saada ahdistuksestasi kunnon hyöty. Ostajan hyötyä lisää se, että hän saa lopulta myös sen määräaikaistilin koron. Mistä siis on oikein kyse? Talletustodistus on tämän näköinen arvopaperi. Se on vastike pankkiin suoritetusta määräaikaistalletuksesta. Yleensä tuo määräaika on 24 kuukautta ja korko 7,3%. Tällä hetkellä tällaisia todistuksia vastaan pankeissa on 50 miljardia markkaa. Talletustodistusten suuri suosio perustuu käteisen rahan rajalliseen määrään. Esimerkiksi valtaosa yrityskaupoista, kuten myös monet kiinteistö- ja asuntokaupat, rahoitetaan siten, että pankki myöntää kyllä ostajalle lainaa, jos myyjä suostuu ottamaan osan tai koko kauppasumman vastaan talletustodistuksina. Kauppa käy ja raha ei siis juurikaan holvista liikahda. Mutta padottu raha on levotonta ja niinpä osa talletustodistuksista hakeutuukin nyt siis uusiin uomiin, muun muassa yksityisten välittäjien kautta. Mikä on talletustodistusten päivän kurssi? Paljonko saan esimerkiksi 1 miljoonan markan talletustodistuksista? Joo, katsotaan ihan pikkuinen hetki. Miljoona markkaa. Ja milloin tämä on talletettu? No sanotaan, että se on talletettu vaikka eilen, 2 vuoden tilillä. Just. 2. päivä. 4.86. Talletusaika 24 kuukautta. Tämän päivän paras ostaja olisi valmis maksamaan tästä paperista myyjälle käteen 915 208 markkaa. Ja 2 vuoden kuluttua tuo 915 000 sijoittanut ostaja saisi tästä paperista ulos 1 150 000 suunnilleen. Joo, paperille maksetaan tällä hetkellä 7,75 korkoa. 1 miljoonan määräaikaistalletus maksaa siis selvinä seteleinä 915 000 markkaa. Ja 2 vuoden kuluttua tuota talletustodistusta vastaan saa siis pankista 1 150 000 markkaa. Yksinkertaista, mutta tuottoisaa. Entä miten tuo talletustodistusten päivittäinen kurssi sitten muodostuu? Kurssi määräytyy lähinnä ostajan tuottovaatimuksen mukaan. Siitä tuottovaatimuksesta lasketaan ostajan hinta. Ja ostajan hinta suhteutettuna nimellisarvoon, niin saadaan tämä niin sanottu kurssi. Talletustodistuskauppaa ei säätele pankkilaki eikä arvopaperikauppaa koskevat säädökset. Kuka hyvänsä voi siis ryhtyä välittäjäksi ja kurssin voi muodostaa vaikkapa Stetson-menetelmällä, siis hatusta vetäisemällä. Mutta miten pankkitarkastusvirasto suhtautuu näihin uusiin yrittäjiin? Se tietysti, että tällaisia uusia yrityksiä rahoitusmarkkinoilla syntyy, se kai ei ole mitenkään paha asia. Toivottavasti ne lisäävät kilpailua. Talletustodistusmarkkinat siis syntyivät, kun pankit antoivat yritys- ja kiinteistökauppoja varten mieluummin talletustodistuksia kuin käteistä. Se, että näitä todistuksia nyt kaupataan reilusti alle niiden nimellisarvon, lienee osoitus siitä, että niitä on erilaisten kauppojen yhteydessä otettu vastaan varsin pitkin hampain. Ongelmahan on lähinnä silloin kauppakirjassa. Tämä on kauppakirja ja toivon mukaan sopimus on vapaaehtoinen, jossa myyjä suostuu ottamaan maksun osittain rahana ja osittain talletustodistuksena. Siinähän ei ole kenelläkään yhtään mitään sanomista. Tämä on kaupan ehto. Onko sitten mahdollisesti myyjää pakotettu jollakin tavalla tätä
tekemään ja tällaisia sopimuksia hyväksymään, se on toinen asia, mutta meillä ei ole tullut yhtään ainutta valitusta siitä, että olisi pakotettu. Joka tapauksessa talletustodistuksia myydään lähinnä rahapulan tähden, mutta kuka niitä sitten ostaa ja miksi? Meillä on asiakkaana tällä hetkellä yrityksiä, jotka sijoittaa markkinarahan sijaan talletustodistuksiin. Sitten on tällaisia erilaisia asunnon kiinteistön ostajia, jotka ovat sopineet, että he voivat kaupassa käyttää maksuvälineenä mahdollisesti nimellisarvostaa. Esimerkiksi kiinteistövälittäjät ostavat siis talletustodistuksia alikurssiin ja käyttävät niitä sitten asuntoja ostaessaan nimellisarvosta. Näin kurssiero realisoituu heti ja välittäjälle jää hyvää aikaa myydä huoneisto paremmalla hinnalla eteenpäin. Aivan oman ongelmansa muodostaa talletustodistuskaupan verotus. Määräaikaiset talletuksethan ovat periaatteessa verottomia, mutta kun talletustodistuksilla ryhdytään käymään kauppaa, syntyy siinä myös aina tuloa. Verotukselliset seuraukset siitä saattaa olla kokonaan toisenlaiset. Sillä talletustodistuksen ostaja ei voi juuri enää vaatia sen jälkeen itselleen verovapautta, ja talletustodistuksen myynnistä mahdollisesti saatava myyntivoitto on varmasti verotettavaa. Se on verotettavaa tuloa, se ostaisi erikseen, saako veromies kiinni ne kaikissa tapauksissa. Miten laajaa tuo talletustodistuksella pelaaminen oikein on, sitä ei siis kukaan tarkasti tiedä. Ja tuskin apua löytyy edes verottajan tilastoista, sillä niin venyvä on raadollisen ihmisen omatunto tai niin huono muisti, ettei moisista asioista taida muistaa verottajalle juuri kertoa. Hyvää iltaa A-studiosta. Käymme sijoitusmessuilla katsomassa, kuinka rahalla saa enemmän rahaa tai muita kannattavia sijoituskohteita. Suomesta on tulossa sijoitusyhteiskunta, näin uskovat ja toivovat monet. Kansalaisia houkutellaan eri keinoin pistämään rahansa muuallekin kuin perinteiselle pankkitilille korkoa kasvamaan. Myös valtio on tullut niitä vastaan, joilla on rahaa mitä sijoittaa. Ja kiinnostus eri sijoitusmuotoja kohtaan on kasvamassa. Jos on varaa, on myös valinnanvaraa. Yhä useammille suomalaisille raha on muodostunut suorastaan taakaksi. He eivät tiedä, minne sitä sijoittaisivat. Siksipä heitä varten on järjestetty erityiset sijoitusmessut, ja tällä messulla voi sitten vertailla erilaisia sijoituskohteita. Mutta jo tänään, 1986, bisnis sujuu vapailla suomalaisilla pääomamarkkinoilla kuin tanssi. Helpommin omaisuuden taakasta pääsee eroon sijoittamalla hitaisiin hevosiin ja nopeisiin naisiin. Pörssiosakkeet lienevät puolestaan tuottoisin vaihtoehto. Kärkiosakkeiden kurssit ovat nimittäin nousseet 5 viime vuoden aikana yli 50% vuosittain. Mihin kannattaa sijoittaa nyt? Tällä hetkellä on hyvin vaikea löytää sellaista ihan varmaa kohdetta, koska nyt pörssikurssit on noussut kumminkin 2 viikkoa aika vauhdilla. Mutta joo. Mitä olisi puunjalostusteollisuus? Siellähän on käyttöaste ollut varsin kova. Metsäteollisuus on ollut erittäin hyvä nyt ja suhkot varma. Osinkojen vuoksi pörssiosakkeita ei kuitenkaan kannata ostaa. Raha tulee, jos on tullakseen kurssikehityksen ja osakeantien kautta. Ja jos myyntivoitosta ei halua maksaa veroa, kannattaa perustaa oma sijoitusyhtiö. Yhtiön tultua 5-vuotiaaksi, eli täytettyä verovapausrajan, sen voi panna lihoiksi. Tekninen pörssianalyysi on Yhdysvalloissa kehitetty menetelmä, jonka avulla havaitaan kysyntä-tarjontatilanteessa tapahtuvat muutokset.
Heikki! Eikö se ole isänsä varmaan, niin sitten eikö se ole Patria Hotellin omistaja? Täällä taas. Onko se viimeinen tässä tällainen strategialainen? Vaikka olisi pienikin sijoittaja, niin täällä on erilaisia sijoittajia. Täällä on meillä toimitaan niin kuin verran tässä. Yksi tekee työtä. Vuokralaisten sijoittajien kanssa niin kolmesta kehitetään hankkeita. Suunnitellaan, toteutetaan se ja sitten neuvotellaan myöskin vuokrausvastuusta. Selvä. Kilpailija ottaa kuvia meistä. Noin, hyvä. Se on hienoa. No niin. Sulla on aika komeat laitat. Niin. Nyt. Olisiko pari hyvää sijoitusvinkkiä nyt esittää? Kyllä. Meillä on tuolla Ahertajan kujalla nelossalta. Ja hyvä ja halpa talo. Kannattaa ostaa. Elikkä tästä eteenpäin vähän niin kuin enenevässä määrin. No, toivon mukaan. Siltä nyt vähän näyttää. Että se kuitenkin on konseptin sisällä ollaan osaaminen oikeasti. Sehän on siirtymässä niin kuin ottamassa muiltakin asuntotuotantoa. Teille se KV-homma ja... Kiitos. Joo. Osataan ja vahvoja. Urakointia pois. Näin meidänkin asiakkaat keskittää. Tees. Kiva nähdä. Joo. Kyllä. Eiköhän riitä jo. Joo. Tämän niin. Löydätkö Kyllä. Nyt pitää kilpailijakuva. Kilpailija tarkkailemassa meidän. Joo, teen esityksiä. Kyllä. Kiitos. No niin, mihinkäs voisi sijoittaa 15 000 markkaa? Just suositeltiin tuossa vähän toimistohuoneistoja. Just. Hyvä. No niin. Sanokaa jotain. Mitä sulla oli asia? No mitä tuli nostamaan tää sijoituskohteita tässä? Se on ihan oikein, tuli oikealle osastolle. Kyllä. Mitä kilpailijat ottaa varastot tyhjiin, mitä itse voisitte myydä. Aivan. Loppusanat. Joo. Ja häivytys. Terveisiä. Hei. Veli, Moi. moi moi. No niin. Aivan kaivaa. Onko niin, ettei ryhdyt näy? Ei näy. No mitä mieltä on tuolla messuissa? Oikein hyvät. Eikö oot sitä mieltä, että on Kyllä. sammuta se vehje? Kannattaako olla makrotalona messuilla? No ollaan oltu ihan tyytyväisiä, että jos futsaa tänne on satsattu yhden talouselämän tai kauppalehden ilmoituksen hinta, niin varmaan sen edestä on saavutettu. Missä Kuutti on? Kuuti Mauri on meidän pientalo-osastolla ja pientalo-osasto ei katsonut tarpeelliseksi tulla tänne. Ai niin. Tämä on ihan meidän rakennusosaston ja Mari Jukilan idea, että ollaan täällä. Joo, ihan hyvä. Zoomaat sen? Joo, zoomaan. Onko ihan lähellä? Joo, oikein läheltä.
Aha, kyllä. Ei muuta kuin jättäkää mun päälle, jättäkää mun päälle. Otetaan tauluton. Se riippuen koosta. Yhdellä ei ole teillä. Sijoitusmessuilla on esillä myös varsin eksoottisia kohteita, kuten postimerkkejä, antiikkia ja itämaisia mattoja. Samalla kun tämmöisen arvokkaan maton hankkii, saa myös kauniin esineen kotiinsa, näkee sen joka päivä. Siitä on iloa perheelle, vieraille ja kaikki, jotka sen näkevät. Entäs tulee rahapula? Tarve realisoida se matto? Riippuu tietenkin kuinka kauan siitä on kulunut, kun tämän maton on hankkinut, mutta pitemmällä tähtäyksellä se on erittäin hyvä sijoitus. Ja aina saa omansa takaisin. Myös taide on hyvä, joskin asiantuntemusta vaativa sijoituskohde. Erityisesti kuolemankielissä olevaan taiteilijaan kannattaa sijoittaa, sillä kun henki lähtee, nousevat hinnat taivaisiin. Esimerkiksi kun Miro kuoli, hänen taulujensa hinnat nousivat 60%. Ja sijoittajien taivaista takaisin maan pinnalle.